Mä oon laittanut kaikkea voimaa siihen pommiin. Saako itkeä kuin neiti? Ne edes puheella tuolta tulisi 2, jotka haluaisi sun hellään käsittelyä. Lari on tuolla. Haluatko mennä se pöytään? No en mä tiedä. Me ei ollut puhuttu moneen päivään. No meet nyt. Se selvästi haluaa, että sä meet sinne. No et sä tuu. No en varmaan. Se heittää mut kuitenkin taas kenttää. Haluatko mitään? En, mä söin just. Ootko menossa johonkin? No, mulla on läksyjä. Alkaako poikarakkaus ahistamaan vai? Moi kulta. No moi muru. Pakko mennä himaan. Lähden koulussa huomenna. No onks siitä nyt enää pakko jauhaa? No mut meillä jäi aiemmin juttu kesken. En mä paljon pyydä. No okei, mä tuun. Faija onnensa Kukkula Isabellankaan. Ei paljon kiinnostais mennä kuuntelemaan sitä selittelyä. Sulla on sentään joku, jota kiinnostaa, mitä sä siitä ajattelet. Sori. Ei ollut tarkoitus muistuttaa sun äidistä. En mä sitä. Vaan Lari. Miksi lähti heti minä, kun mä tulin kahvilaan? No varmaan mun takia. No mähän sanoin sulle, että me ollaan puhuttu vähän aikaa. Se johtuu siitä, että Lari on vältellyt mua. Ennen se oli aina tosi ihana mua kohtaa. Mut nykyään se ei vastaa puhelimeen ja koulussakin se juoksee mua karkuun. Luulet sä, että Lari ei enää tykkää musta? No tietenkin tykkää. Kyllähän sä nyt tiedät, että jokainen jätkä koulussa kuolaa sun perään. No Lari on sit vissiin poikkeus. Mä oon ollut sille viime aikoina pelkkää ilmaa. Mä ymmärrän mummi ihan täysin. Se ei oo ajatteli, että sä menet Katarinakaan naimisiin. Mut nyt saattaa Isabellankaan, ketä se vihaa. No mut se nyt ei kuitenkaan sanele sitä, että kenen kanssa mä seurustelen. Mä toivon, että säkin hyväksyisit tämän asian. Oot sä sit onnellinen? Oo. Onnellisempi kuin koskaan. Heti sen jälkeen, kun mä sain kuulla, että mulla on noin hieno poika. No ei kai mun auta muuta kuin elättää asian kanssa. Mut Isabellalle mä edelleenkään muuta. Me ollaan Katarinan kanssa hyvät kämppikset. Asia selvä. Jos sä päätät muuttaa mielessä, niin me raivataan sulle kyllä tilaa vaikka heti tänä iltana. Kiva, kun saitte asiat sovittua. No joo, en mä halua olla huonoissa väleissä. Mut Faijan on ihan turha luulla, että mä alan pitää Isabella jonain äitipuolella. Nyt sit saisit kun tuhkimo ja joku ihana prinssi voisi tulla pelastaa sut. Sähän se tuhkimo näytät olevan. Nyt pitäis vaan tietää vielä, missä tanssiaiset on. No onks tää liikaa? Tää on Lari varten. Jos se vähän kiinnittäis mun nyt huomioon. No onnea. Sä näytät hyvältä. Moi kulta. Hei, näytä vielä. Mitä sä nyt taas? Mulla oli ikävä sua. No mulla on tässä vähän muuta. No, tehtäisikö jotain koulun jälkeen? En mä oikein tiedä. Mulla on treenit. Sä vetit tänne väliin. Voitais mennä meille ja olla ihan kahdestaan. Ei mä voi jättää mun treenejä väliin. Mikä hitto sua vaivaa? Onks tää koko ajan roikkuu musta joku takiainen? Kai mä saanut mun omien friendien kanssa joskus. Asia harvinaisen selvä. Mä en jaksa yhtään katsoa tota idioottia. Hei, mä hukkasin mun laskimen. Venaat sun ulve, jos mä käyn hakee sen. Mä yritän olla sit nopea. Mitä sä nyt teet? Täytyy, mitä mulle käy, jos joku näkee meidät 2 yhdessä? Mua ei kiinnosta sun ongelmas, vaan se, miten sä kohtelet tyttöystävääsi. Mitä se sulle kuuluu? Iida on mun paras kaveri. Mua sä saat myllyttää ihan niin paljon kuin haluat. Mut Iidalle sulle ei ole oikeutta olla ilkeä. Raivo on vielä vähän lujempaa. Mä tiedän, että Iida on sulle pelkkää kulissia. Mut ymmärrät sä, että se välittää susta oikeesti? Ei oo sen vika, jos sulla on ongelmia itseskaan. Luulet sä, että mä oon idiootti? Mikä ihme sua sit vaivaa?
Mua ei vaan just nyt nappaa olla Iidan kanssa. Mä haluan sut.